ylösliike. Jos nyt puhutaan ensimmäiseksi alas, ylös liikkeestä, niin totta kai kun haluaa leikata puurikki, tää nyt takahut, niin haluaa hirveästi käyttää voimaa, lyödä siihen. Ja varmaan menee poikki. Jos on edes vähäkään sinne päinkään, niin totta kai se menee poikki. Sitten kun se on vähän paksumpi, niin sit se ei menekään poikki, sit se menee näin. Kun ihan aloittelee eka kertaa, mielestäni on hyvä aloittaa sillä, että ottaa selvän perusasennon. Päättää, eka oikealta vasemmat pois, yrittää tehdä se 45 astetta. Ja itse ne varmaan ote vaan. Selkeä leikkaus, ei tarvii ihan tänne alas asti vetää, jos haluaa leikata vain yhden leikkauksen. Mutta semmonen selkeä päättäväinen. Hallittu suoritus. Voi ottaa taaksepäin. Ja toiselta puolelta sama juttu. Mä en halua viedä sitä liekkaa liian alasta. Toi riittää. Sitten jos haluaa, niin sitten voi lähteä tekemään nopeamminkin leikkauksia. Just se hyvä asento, tähtäys, 45 asteen kulma, se, että meneekö se poikki, niin osittain voima, mutta ennen kaikkea se, että se menee suoraan, eikä esimerkiksi sillä tavalla kuperasti näin. Hyvin suuri semmoinen aloittelija, kun eka kertaa lyö, ja alkaa miettiä heti jotain kakkosliikettä ja lähtee tekemään väärin. Niin se tapahtuu sitten yleensä niin, että tämä miekka menee niin tässä kulmassa ja vielä ei optimaalisesti. Ja silloinhan se menee poikki. Se on se vaan silpuu tai sitten se ei mene ollenkaan. Eli mieluummin ajattelin niin, että mä lyön jonglerin. Sitten annan vähän kropan taipuu. Tää askeleen aikana. Ja sitten lyön, ikään kuin löysin jonglerin tästä kulmasta alas. Ei tarvitse yhtään miettiä mitään hienoja teoreita.